Nykyään sosiaalisessa mediassa näkee paljon myös lapsia. Osa kokee, että lasten kasvot ei kuuluisi oikein sinne someen, kun taas sitten toiset ajattelee, että ei siitä ole mitään haittaa. Lasten kasvojen näkyvyys herättää tällä hetkellä keskustelua esimerkiksi kommenttikentissä ja sisällön tuottajien kesken. Me haastattelimme 3 perhesisällön tuottajaa, jotka kertovat näkemyksensä aiheesta. Haastattelimme Petraa, 30-vuotiasta 2 lapsen äitiä, joka näyttää lapsensa sisällössään. Rosannaa, myös 30-vuotiasta 3 lapsen äitiä, joka ei näytä lastensa kasvoja videoillaan. Ja Teroa, 40-vuotiasta 3 lapsen isää, joka näyttää lastensa kasvot sisällössään. Ja siinä kohtaa, kun mä aloin tekemään ensimmäisiä sisältöjä, missä tavallaan sit näkyy myöskin enemmän perhettä ja lapsia, niin kyllä mä jotenkin ajattelin, että mun mielestä olisi ollut, ehkä mun maku olisi ollut jopa ehkä vähän tyhmää tehdä perhesisältöä niin, että lapset tavallaan ei näy siinä. Moikka! Mä oon Petra Tuomisaari-Maksimainen ja mä teen somesisältöä pääsääntöisesti TikTokiin sekä Instagramiin. Mulla on 2 lasta, just 2 vuotta täyttänyt tytär sekä syksyllä 7 vuotta täyttävä poika. Ja mun somekanavilla lapset kasvoineen saa näkyä, koska he tuo mulle sekä meidän perheelle ja lähipiirille ihan valtavasti iloa, niin he saa tuoda iloa myöskin muille. Ajattelin, että jotenkin se on luonnollista, että he niin kun tavallaan myöskin kuuluu siihen sisältöön silloin, kun perhesisältöä tehdään. Mikä sun nimi on? Kevin. Erityisesti mun 6V-poika, hän on erittäin innokas tulemaan videoihin ja kuviin. Eikö sä halua itse kuvata? Haluun. Noniin, eikö se nyt osat sua? Ja hän on myös erittäin hyvä kuvaamaan, että hän myöskin on paljon ottanut musta videoita ja myöskin kuvia, että hän on tykännyt siellä toimia semmosena mun omana hovikuvaajana. Kyllä joskus on ollut niinkin, että mun poika on sanonut just jotain ihan äärettömän hauskaa ja sit mä oon pyytänyt hänen sanoa sen uudestaan videolle. Hän tekee sen mielellään, mutta et kyllä hän itsekin välillä just sanoo, että hei äiti, voiko sä kuvata, että mä nyt teen tämmöisen, että mä kekseen tämmöisen hauskan jutun. No mun mielipide sitten taas sellaisista äideistä, jotka esimerkiksi ei näytä lasten kasvoja somealustoilla, niin jokainen tietysti saa päättää, miten haluaa omia lapsiaan näyttää, mutta esimerkiksi jos on semmoisia vaikuttajia, joitakin mä vaikka seuraan, ja he sitten tavallaan kuitenkin tuo siellä hirveästi esiin heidän lapsia ja lapsiin liittyviä asioita, niin sitten tavallaan seuraajana mua rupeaa ehkä vähän häiritsee, että mä en edes tiedä miltä, tavallaan, että sitten se jää vaan sen kuvitelman varaan, että miltä ne lapset vaikka näyttää. Joidenkin kohdalla mä oon ehkä kokenut se jopa silleen vähän ärsyttäväksi. Siinä kohtaa mun mielestä se on ehkä jopa vähän hölmöä jakaa sitten tavallaan niin paljon, jos ei sitten kuitenkaan edes näytetä niitä kuvia, mutta se nyt on jokaisen oma päätös, miten haluaa somea tehdä. Mä veikkaan, että ehkä asioita, mistä niin mun lapset voi ehkä mulle olla vihaisia joskus aikuisena, niin mä veikkaan, että ehkä tämä somessa näyttäminen, niin tämä voi olla ehkä yksi niin kuin pienimmistä, että enemmän he voi ehkä olla harmissaan vaikka siitä, että äiti, miksi sä et laittanut mua soittaa kitaraa 3-vuotiaana, niin mä olisin nykyään ihan sairaan hyvä. Sitten se tavallaan täytyy ehkä ottaa vaan vastaan sit siinä kohtaa, että jos he sitten kokee, että ei sellainen, että totta kai vaikka sanotaan, että mikään netistä tavallaan ikinäkään ei poistu, mutta aika hyvin kuitenkin pystytään niin kuin putsaamaan sieltä alustoilta kuitenkin sisältöä pois. Sua tarvittaisi myös Lego-videossa. Mutta haluaisitko sä itse esitellä videolle vaikka ton sun tietokoneen? Joo, haluan. Suurin osa näistä kommenteista, mitä on tullut, on ollut sitten tämmöisiä tuttuja tai tutun tuttuja, jotka sitten on ystävällisesti halunnut mua valistaa näistä kaikista somen vaaroista, mitkä on kyllä mulla tiedossa, mutta tässä kohtaa vielä, kun tavallaan mä pystyn kontrolloimaan sen, mitä heistä näkyy, ja että heitä tavallaan ei pysty mun lapsia lähestymään myöskään, heillä ei ole mitään omia somekäyttäjätilejä, niin tässä kohtaa mä kuitenkin koen, että vielä ollaan niin kuin aika turvallisilla vesillä. Tää on niinku sellainen autopesä. Mä veikkaan, että some on alustana semmoinen, että siellä on helpompi tulla sit kertomaan ne omat mielipiteet ihan tuttuja ja myös tuntemattomia. Että se on helpompi tulla sinne sit kertomaan, että mun mielestä sä teet väärin ja mun mielestä sun lasten ei pitäisi näkyä. Versus se, että jos vaikka lapsi näkyy vaikka elokuvassa. Kysyn vähän mun mielestä niin kuin tekopyhältä vaikuttaa, että siinä kohtaa, että jos sit saa näkyä valtakunnallisissa uutisissa vaikka
mutta sitten ei vaikka somessa. Mutta kyllä mä esimerkiksi sen olen rajannut, että mä en esimerkiksi ole antanut lupaa, että jos päiväkodissa käydään kuvaamassa lapsia, esimerkiksi siellä johonkin heidän materiaaleihin tai uutisia varten tai johonkin muuhun. Se on ihan täysin siitä syystä, että mun mielestä kenenkään ei tarvitse tietää, missä mun lapset tavallaan käy päiväkotia tai koulua. Vaikka mun lapset ei näkyisi mun omassa somessa, niin silloinkaan mun mielestä se ei olisi ok näyttää heitä missään koulun tai päiväkodin lehtisissä, koska siellä mä en pysty heitä tavallaan suojelemaan. Olen lukenut, mitä Suomen laki sanoo vaikka lasten oikeuksissa tämmöisissä asioissa. Mun mielestä se on ihan selkeä, että sen voi tulkita monella tavalla. Mä oon sitten tehnyt oman tulkintani näin, että tää on ehkä heille sitten kuitenkin se paras ratkaisu. Moi, oon Rosanna ja meillä on 3 pientä lasta. Mä teen TikTok-videoita mun arjesta kotiäitinä. Videoilla mä en näytä meidän poikien kasvoja, en kerro heidän persoonallisuudestaan oikein mitään ja ne asiat, mitä mä kuvaan ja kerron, on tosi yleisiä. Sellaisia asioita, mitkä vois sopia kehen vaan. Tavoitteena mulla on jakaa vertaistukea ja antaa ehkä jotain vinkkejä lapsiperhearkeen ja semmoinen positiivinen perhepuhe ylipäänsä. Mä ihan alusta alkaen oon tehnyt sen linjan ihan ekasta videosta lähtien, että mä en näytä mun lapsia somessa. Mä haluan, että jos he joskus haluaa olla tunnistamattomia tai näin, niin sitten heillä on edelleen se mahdollisuus. Mä en silleen syvällisemmin sitä miettinyt. Mä ajattelin, että se on semmoinen helppo tavallaan neutraali tie. Ja sitten, jos mä myöhemmin tuun toisiin aatoksiin, niin se on helpompi muuttaa heidät kasvollisiksi kuin kasvottomiksi. Mä kuvaan videoita niin, että lapset tavallaan touhuaa, mitä ne touhuaa. Ja sitten mä otan jonkun videoklipin, että en mä heiltä kysele, että haluatteko te nyt, että mä otan jonkun videon. He on mielellään näissä videoissa, koska he vaan elää sitä omaa lapsuutta ja arkeaan. Semmoinen tekeminen ja muu, mitä me tehdään, niin mä koen sen niin neutraaliksi ja semmoiseksi arkipäiväiseksi ja universaaliksi ja semmoiseksi, mitä kaikki tekee. Kaikki lapset leikkii ja syö ja ulkoilee, niin sitä on helppo kuvata ja helppo näyttää. Mutta sitten heidän kasvot ja muut, niin mä koen, että se on kuitenkin sitten. Tai mä oon itse vetänyt sen rajan siihen, että näin mä vaan oon päättänyt ja sillä linjalla mä oon mennyt ja tuun menemään. Mä veikkaan, että mun seuraajat ei jää kaipaamaan sitä, että lapset ei näy kokonaan somessa. Jos ne kaipaa lapsista enemmän sisältöä ja videoita, niin kyllä niitäkin sitten löytyy. Että kyllä mä uskoisin, että se sisältö, mitä mä tällä hetkellä teen niin se ja ne seuraat, jotka mä seuraan, ne seuraa nimenomaan mun takia, eikä vaikka mun söpöjen lasten takia, mikä on mun mielestä tosi hyvä, että se ei perustu mun lapsiin vai muhun. Ja se on semmoinen asia, mistä mä oon tosi iloinen, että se on mennyt näin. Mä koen, että tästä just nimenomaan tämmöinen someäidit ja lapset TikTokissa tai Instagramissa, niin tämä aiheuttaa tosi paljon tunteita ja keskusteluita. Ja se on mun mielestä mielenkiintoista seurata, että se nimenomaan näihin alustoille keskittyy. Että mä en ole oikeastaan koskaan nähnyt mitään keskustelua siitä, että saako uutisissa olla lapsia tai saako olla lasten ohjelmia, missä on lapsia. Tai just miettii vaikka niitä Supernanny, missä Pia Penttala menee jonnekin ihan katastrofitaloon. Niin ihmiset vaan saattaa kauhistella ylipäätään sitä, että voi, siellä on vähän pakkasekaisin, mutta ei se, että hei, lapset näkyy siellä, come on, ja vanhemmat, olette itse kutsunut tämän kuvausryhmän tonne, että miettikää millainen maine teidän lapsille jää ja muuta. Kyllä se on mun mielestä niille lapsillekin vähän noloa, että ne on siellä ihan sekaisin, vaikka se ei ole heidän vika. Mutta se jotenkin on vaan semmoinen neutraali, että tämä on nyt tuotettu ja käsikirjoitettu. Mutta kyllä moni vaikka someäitikin saattaa tavallaan käsikirjoittaa sitä omaa sisältöään, että mikä se ero sit siinä on. Jos mä TikTokiin kuvaisin jonkun videon, missä mun lapsi on meritähtenä Prisman lattialla, niin se olisi heti semmoinen, mä voisin jo kuvitella, millaisia kommentteja sinne tulee. Tavallaan mä ymmärrän jotain videoita, mihin tulee kommentteja, että miksi tämmöinen on netissä, että saatan miettiä itsekin, että toi ei ole nyt ton lapsen etu välttämättä. Ja se on jännä miettiä, että itse kuitenkin vanhempana, että mitä se vanhempi on kelannut, kun se on laittanut sen videon nettiin. Että pakko sen on jotain ollut miettiä, että onko se miettinyt, että tämä on hauska ja mitä. Mä jotenkin haluaisin luottaa, että äidit osaa ajatella parasta lapsilleen. Ja jotkut osaa, jotkut ei sitten välttämättä niin hyvin, mutta tähän mä yritän luottaa itse. No niin, oota valmis.
Joo, voi olla valmis. Milloin on muuten viimeksi syöty meillä riisimuroja? Koska mä oon päättänyt, että mun lapset saa näkyä, niin se on mun tietynlainen niin kuin kannanotto ja mä kannan niistä seurauksista vastuun. Morjesta, mun nimi on Tero Heikkilä, tubettava faija Järvenpäästä. Mä oon 46 vuotta ja teen nimimerkillä Siniverkkarimies sisältöä YouTubeen, Instagramiin ja TikTokiin. Mulla on 3 lasta ja mun lapset on saanut näkyä mun sosiaalisen median sisällöissä. Mä pyrin tekemään perhekeskeistä sisältöä, näyttää sitä aitoa meidän arkea, minkälaista se on. Mitäs muuta sä haluat katsoa aina? My Little Pony. Tämä on semmoinen aihe, mitä mä oon joutunut tosi paljon miettimään. Muun muassa yhden kerran on tullut lastensuojeluilmoitus siitä, että on nähty, että tytär on itkenyt videolla, että se ei ollut tyttären edun mukaista. Ja se pisti oikeastaan niin kuin miettiä sitä, että mikä on niin kuin oikein ja mikä on väärin. Siinä vaiheessa, kun aloin tekemään niin kuin säännöllisesti perhekeskeistä sisältöä, niin mä en ihan tarkkaan niin kuin tiennyt lasten oikeuksista ja vanhempien velvollisuuksista tämmöisissä niin kuin kuvaustilanteissa. Mä en niin kuin missään vaiheessa silloin miettinyt, että hei, että onko tämä niin kuin ok ja mitkä ne niin kuin lasten velvollisuudet tai tavallaan niin kuin ehkä pikemminkin ne mun vastuut on siinä, että lapset on mukana. Ihan tarkkaan tälläkään hetkellä en niin kuin pykälä pykälältä tunne sitä lakia. Olen paljon luottanut siihen, että vanhempien lasten kanssa on käyty keskustelu, että haluatteko olla mukana videolla ja jos haluaa olla, niin voi olla. Ja tietysti niin kuin pyritään aina videoilla ja on pyritty siihen, että tuodaan niitä hyviä puolia ja hyviä asioita esille. Alkuun tehtiin paljon 2 vanhemman tytön kanssa keskenään sisältöä, että me oltiin 300. Sitten jossain vaiheessa tuli se tilanne, että kun tytöt alkoi olla sen ikäisiä, että ne alkoi vähän ehkä sitten miettiä sitä, mitä koulukaverit sanoo ja tavallaan ehkä kun niitä videoita katsoi, niin sitten vähän jo alkoi arvostelemaan sitä itseään sitä kautta, niin sitten pikkuhiljaa he ovat niin kuin ikään kuin poistuneet sitten näiltä videoilta, että satunnaisesti ovat edelleen mukana, mutta ei niin aktiivisesti kuin alkuaikoina. No niin, sitten Taimin kanssa lähdetään tekemään palapeliä. Mikä on Taimi sun suosikkipalapeli? Sitten nuorimmainen Taimi, kohta 4 vuotta, niin Taimi on sitten useammin videoilla mukana. Sanotaanko, että tällä hetkellä hän ei pysty niinku itse päättämään, haluuks hän olla videoilla vai ei. Niin se, että hän on mukana videolla, on enemmän sitä, että me halutaan rehellisesti tuoda sitä perhe-elämää esille. Ja mä jollain tavalla uskon myös siihen, että jos mä peittäisin aina hänen kasvot tai jättäisin hänet pois, niin tavallaan mä koen, että silloin niin kun häviää se meidän juttu täysin pois. Mitä tarkoittaa hiljainen hetki? Ja myös tässä niin kuin lasten oikeusasioissa, ajatellen sosiaalista mediaa, niin kukaan ei tällä hetkellä pysty määrittämään, että minkä ikäinen lapsi pystyy itse olemaan ikään kuin valmis tekemään sen päätöksen, että onko hän siellä vai ei. Totta kai, kukaan ei halua tehdä perhesisältöä, jossa lapsi ei halua olla mukana. Perustuu aina vapaaehtoisuuteen. Me ollaan myös pyritty selittämään, että milloin me tehdään töitä ja milloin me ollaan niin kuin sit taas vapaalla. Ja mun mielestä niin kun Taimi täyttää 4 vuotta, niin hän myös tietää, milloin me kuvataan ja milloin me ollaan vapaalla. Meillä on ollut aina tässä somen tekemisessä semmoinen tietynlainen hiljainen sopimus lasten kanssa, että jos he ovat mukana, niin siitä aina korvaus tulee. Ja mä nyt voin sanoa sen verran, että jossain vaiheessa vanhempien tyttöjen kohdalla ne korvauspyynnöt lähti vaan niin kuin tasaisesti kasvamaan. Ja mun oli pakko viheltää peli poikki, koska
se alkoi olemaan sitä, että me puhuttiin 3-numeroisista summista. Mä oon paljon miettinyt, että minkä takia osa haluaa plurraa omien lastensa kasvot ja minkä takia osa ei. Kaikessa tekemisessä mä aina ajattelen, että se vaikuttaja itse tietää niin kuin parhaiten, miten hänen tulee toimia. Et sinällään mä en halua niin kuin arvostella heidän valintojaan ja oon toki valmis perustelemaan omia valintoja. Mutta on siinä mun mielestä vähän semmoista niin kuin kaksinaismoralismiikin mukana, että tehdään perhesisältöä, mutta sitten lapset on tietyllä tavalla plurrattu tai peitetty. Pystytäänkö me jo yhdistelemään näitä? Ja jos meidän yhteiskunta tekee sen tai pyrkii tekemään sen, että me ei voida tämän tyyppisissä sisällöissä näyttää lapsia, niin sehän tarkoittaisi isossa kuvassa sitä, että meillä ei olisi lasten ohjelmia, missä näkyy lapsia. Me ei voitaisi antaa kukaan lupia päiväkodissa esimerkiksi siihen, että jos siellä otetaan kuvia, niin saako minun lapsi näkyä niissä kuvissa. Se on niin iso asia, se on mun mielestä tosi mustavalkoinen, että joko se on niin, että yksikään lapsi ei näy, tai sitten lapset saa näkyä. Ja tietyssä pisteessä, kun lapsella on sitä omaa määräämisvaltaa, niin hän voi sanoa, että en halua. Oikeasti osaa näitä palapelejä tehdä, en minä. Sosiaalinen media on tuonut ihmisten elämät kaikkien nähtäviksi ja silloin me ollaan myös semmoisella niin kuin tietynlaisella arvostelualttarilla. Mä luen paljon myös niitä kommentteja, mitä esimerkiksi naispuoleiset vaikuttajat saa siitä, että heidän lapsensa näkyvät. Miksi se aina keskittyy ja fokusoituu niihin asioihin, jotka minun mielestä on väärin tai minä toimisin toisella tavalla. Mä oon joillekin ihmisille sanonut, jotka näistä on mulle antanut palautetta, että tiedätkö, sä voit itse perustaa tilin, alkaa luomaan sisältöä ja tee sä niin, kun sä itse ajattelet. Mä teen näin ja mä oon perustellut miksi. Noin. Ja sit läpyiskälle. Hyvä. Ei tätä vaikeampi laji ole tää palapeli.